puolelle printattu. Siis näkyykö se läpi? Joo. Kyllä ne helvetin huonolle paperille. Mikä läpi? Läpi näkyy. Tuo on huonolaatuista paperia. On. Siis todella huonolaatuista paperia. Joo. Kato nyt, siellä nallepuh näkyy. In which? Niinku tää vanha PC-käyttäjä ei osaa klikata kerran vaan. Tulee tää tuplaklikkausaan. Menee 2 sivua kerran eteenpäin. Sopiiko musiikki? Painaako tästä Queenia? Joo. Siis tässä on just tää nyt jo siis levyn kannekin sitten taas, että niitä voi alkaa katseleen tuossa, pyörittelee. Ai niin se. Näkisikö navan, jos käyttää sen pystyä? Niin. Näkisikö navan? Tää on karaoke-laite. Mikä karaoke-laite? Tähän tulee sanat näköjään. Mm-hmm.